Toyota Suomella on vuosi 2016 ollut jälleen erinomainen. Minkälaisia syitä löytyy erinomaisen vuoden taustalta? No, meillä on tosiaan ollut erinomainen vuosi, voi sanoa. Esitelty monia uutuuksia tämän vuoden aikana. Tavara-autorintamalla koko mallisto on uusiutunut ja henkilöautopuolellekin saatu merkittäviä uutuuksia. Että niiden siivittämänä niin tämä vuosi on mennyt hienosti ja saatu myynti kääntymään kasvuun. Niin onko edelleen se ykköspaikka myyntitilastoissa tavoitteena ja se, mihin tähtäätte? Se ei ole meidän varsinainen tavoite. Se tulee, jos tehdään kaikki oikein ja kaikki osuu kohdalleen. Toki mielellään otetaan se vastaan, jos näin hyvin sattuu. Kyllä kyseessä on ihan uudenlainen Toyota monellakin tavalla. Ja hyvin mielenkiintoinen ja meille tietysti sillä niin kuin kaupallisesti käytellen, niin hyvä tuote siinä mielessä, että se on tosiaan uudenlainen tuote Toyotalle. Me tullaan uuteen segmenttiin ja hyvin sellaisella pirteellä ja erilaisella tuotteella, mitä koskaan aikaisemmin meiltä on nähty. Niin Kari Skuuster tässä yhdessä vaiheessa jo sanoi, että näyttää hieman erilaiselta kuin Corolla, niin näin tosiaan on. Miten tärkeää tällaisessa segmentissä on se, että muotoilu on näin terävää, niin kuin se tässä tapauksessa on? Kyllä se tärkeää on ja se on, siitä on oikeastaan saatu nyt esimakua tämän mallin ennakkomyynnin alettua, että meillä on jo 300 innokasta asiakasta on tällaisen itsellensä tilanneet ja kyllä mä uskon, että ulkonäkö on ollut yksi merkittävä tekijä tämän valinnassa. Niin tänä päivänä mä ainakin uskon siihen voimakkaasti, että se, että auto näyttää ensin hyvältä, sitten kun sä menet sen sisään, niin se täyttää odotukset, jopa ylittää ne, ja sitten vielä ne tilat on sellaiset, että ne on tarkoituksenmukaiset. Miten itse arvioitte, mikä näistä seikoista on tärkein CRH-tapauksessa, vai onko ne kaikki tärkeitä? Eiköhän ne tuossa tärkeimmät tullut, eli näyttää hyvältä, tuntuu hyvältä, näyttää sisältä myös hyvältä ja asialliselta ja sen lisäksi niin on vielä mukavaa ajaa. Kyllähän tästä autosta löytyy ne kaikki. No, tämä malli valmistetaan tosiaan Euroopassa koko maailmaa varten, eli täältä Euroopasta tullaan sitten viemään myös muualle maailmaan Pohjois-Amerikkaan myötä. No, vielä sitten vähän yksityiskohtaisemmin tuotteeseen. Minkälaisia highlightteja sieltä Kalle Kalaja löydät? No, kyllä highlightina löytyy ehkä se, minkä varaan tämä auto on rakennettu, on tuo meidän uusi tämmöinen Toyota New Global Architecture alustarakenne. Se on ehkä pieni sanahirviö, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että Toyotalla on käytössä tällainen alustarakenne ja alustatoteutus, joka muokkaantuu hyvin monenlaisten autojen tarpeisiin. Ja se antaa muotoilullisesti paljon vapauksia, pystytään toteuttamaan tällainenkin malli ja sitten sen auton perusajo-ominaisuudet on todella hyvin kohdallaan. Ja CHR:ssä yksi kulmakivi on tuo hybriditekniikka, joka on meillä jo pitkään koeteltua, mutta sitten toisaalta niin CHR:ssä nähtävä hybriditekniikka edustaa sitä Toyotankin tärkeitä tai siis terävintä osaamista. Eli se on ihan tätä tuoreinta tänä vuonna markkinoille tullutta tekniikkaa. Se on tietysti vahva osa-alue tuon auton kokonaisuudessa. Eli samaa tekniikkaa käytännössä kuin uudessa Priuksessa? Kyllä, kyllä. Hyvin pitkälti näin. No, tuo 300 ennakkotilaa ja kertoo siitä, että valtava potentiaali. Tässä luokassa tietysti äärimmäisen tärkeä olla, koska se on niin tärkeä luokka ja kasvaa huimaa vauhtia. Minkälaisiin lukuihin on mahdollista päästä? Onko siitä jonkinlaista ennustetta tai arviota? No, tällä hetkellä ennustetaan 1000 auton kappalemäärää ensi vuodelle, mutta se perustuu ihan pelkästään siihen, että sen verran me tiedämme, että tulemme tätä autoa saamaan. Uskon, että kysyntää olisi kyllä enemmällekin. Kyllä uskon, että sitten kun tuotanto on täydessä vauhdissa ja saatavuus on vapaa, niin uskon, että yli 2000 auton myynnin pystytään menemään. No, sitten vielä loppuun molemmilta sellainen pieni lausunnon siitä, että minkä takia asiakkaiden kannattaa ehdottomasti käydä kokeilemassa tätä autoa, kun se mahdollisuus tulee. No, tämä on täysin uusi Toyota. Jotakin muuta, mitä aikaisemmin ei Toyota mallistosta ole löytynyt, se jo ulkomuoto kertoo. Ja tätä kannattaa tulla kokeilemaan, ajokokemus on mahtava. No, nimenomaan se, että jos tästä ulkonäöstä innostuu, niin kannattaa käydä katsomassa, miltä se auto näyttää sisältä. Ja todella myöskin käydä ajamassa sillä, koska se saattaa olla yllätys, kuinka makea auto toi on ajaa. Tämä paitsi näyttää hyvältä, niin tämä myös tuntuu hyvältä. Ja sitä päästään nyt tätä ajopuolta kokeilemaan seuraavaksi. Kiitoksia haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos.